Ylilöintistudio jatkaa maailmanmestarin opissa. Sunny Branfors vapaaottelun kaksinkertainen maailmanmestari opettaa mua. Ehkä mustakin tulee vielä jotain, mutta Sunny, mitä me tehdään? No tänään on semmoinen kolmiosainen, setti. Vähän niin kuin tämä tekniikka tripla on. Eka mennään alasventiin, sitten vähän väsytetään kaveria selän haulla ja sitten mennään vielä selkään. Sitten katsotaan, että mitä tehdään, jos ei saakaan sitä kuristusta sieltä selästä. Jos me ei ole ihan yhtä hyviä kuin Marko Saraisjärvi. Minkälaista tilanteesta aloitetaan? Okei, eli me aloitetaan alasveenillä. Ja tähän, mulla on ihan Jaakon kanssa itse asiassa vähän hiottu tätä setupia tähän. Niin tässä on se idea, että tietenkin, että kaverin kädet nousis ylös. Ja sitten tässä on myös se, että yleensä se ihan perusalasveen, että me mennään tänne. Niin mä tein se vähän eri tavalla, mä en hirveästi tykkää siitä giljotiini, niin mä tykkään mennä tuon sisäpuolelle. Ja miten mä setappaan sen on, ota eka lyömäk overhand, täältä kaverin yleensä kädet nousee. Ja sit me vaihdetaan aina vasuriksi, milloin me tuon tää jalka tänne. Hyvä puoli tässä on, että yleensä halutaan sproolata tänne pään puolelle, niin tää ja mun oma käsi estää tän. Ja se vähän, joskus voi mennä otta eellä, jolloin se tässä tulee vähän niin kuin semmoinen trip. Se kamppi suomeksi. Kamppi. Ja sitten tietenkin meillä on tää täältä näin, joka estää myös sitä sproolaamista. Tää on ihan hyvä sitä myös ajatellen, että jos me tehdään tää jako hereillä ja se tuo tuota jalkaa pois, niin me voi ottaa vain yksi jalka. Tässä on monta ketjutusta. Tehdään nyt tää ihan kokonaan. Ja me tullaan hyvin lyönneillä. Ei tunnu missään. Tullaan tänne ja täältä. Tänne näin. Ja nyt sä päädyt siis suoraan sideen. Jep. Eli täältä päästään myös suoraan sideen, niin ei tarvitse lähteä ohittaa. Mä huomasin, että sä aika pitkään pidät kuitenkin mun jaloista kiinni. Että sä et rupee häkellyt siinä kaadun aikaa. Että sä huolisit, että mun jalat ei lähde pelaamaan sinne väliin. Joo, niin. Pam. Eka pidetään painetta, että ollaan ihan varmasti täällä. Jaakko ei pääse skrämplään ylös. Sitten me voidaan rakentaa omanlaista sidea. Jatketaan mun tästä. Jatketaan vaan tästä, mutta käytetään vähän näin päin. Kameratkin pyörii hyvin. Okay. Joo, mä itse tykkään ihan hirveästi mennä mounttiin. Et mun mielestä tässä on ihan hyvä olla. Tässä saa esim. Crucifixia. Täältä voi saada ihan hyvin osumia. Mutta yksi juttu, mitä monet tekee, että ne haluaa tosi nopeasti päästä ylös. Niin mitä ne yleensä heti sen kaadun jälkeen, niin ne antaa mulle selän. Ja tässä me voi antaa tää selkä, mutta hidastetaan sitä niin paljon kuin halutaan. Silleen, että me ollaan tosi raskaasti täällä lantiolla. Sähän selkeästi roikut vähän kuin mun vyölaukussa, pidät tosta lonkasta kädellä kiinni. Jep. Mä hidastan tän niin paljon kuin mä haluun. Yleensä sit mä annan kuitenkin loppujen lopuksi sitten mennä sinne. Mut se on vähän niinkin jo vienyt jonkun verran energiaa. Sitten yksi juttu, mitä mä tykkään tehdä ennen kuin mä lähden heti hakemaan selkää, et saa vähän vahinkoa, on, että mä laitan mun oman pohkeen tähän jalkun reiden päälle ja pysyn tässä tosi painavana. Sitten tästä saa tämmösen oman huukin. Eli mulla on vähän niinku tässä tosi hyvin sulettuna tää lantioalue, et Jaakko ei pääse tekemään mitään krämpirolleja tai nouse tästä ylös. Tästä samasta positiosta muuten tekniikka triplus löytyy Anton Kuivasenkin. Jatko ihan samalla lailla. Tästä se sitten lähti sitten istuttamaan samasta mestasta. Istuttamaan? Niin, tänne päin. Okei. Okay. Tosta nappaa kiinni. Okay, me ei sit kopioida Antonia, niin me eikä hakataan niin paljon kuin halutaan. Tässä ihan hyvin voi lopettaakin matsin, mutta jos me halutaan vielä tästä mennä selkää, niin tässä jatko on se hyvällä kontrollilla. Laitetaan polvi tänne sisään. Toinen nilkka vetää tätä puolta täältä näin, joka lukitsee tämän lantion. Tää on tosi tärkeä, että tää on tosi vahvana täällä, koska me saadaan tää ylös. Ensimmäinen huukki, toinen, sitten me ollaankin jo selässä. Nyt sulla on seatbelt kiinni tiukasti ja hyvä hallinta. Just näin. Mut sit voi olla, aika usein myös käy sitä, että kaveri on aika hereillä, että me ei saada hyvin tätä. Jatka vaan, tässä on mikään hätä. Niin me ei saa sitä kuristusta ja kuitenkin halutaan varmistaa se erä meille, että saadaan, koska selkä on tosi hyvä kontrolli ja jos on Marko Saraisjärvi, niin totta kai aina lopetetaan täältä nää.
Mutta jos sitä ei saa ja haluaa varmistaa vahingolla, niin mitä mä tykkään tehdä, on jos oikeasti tietää, että se ei millään tule. Kauhean kauan ollaan täällä tapeltu, mutta on vielä ihan hyvin aikaa tähän vahinkoon, niin mä siirrän mun käden tänne niskan taakse. Sitten tässä yksi hyvä pointti on, että sä nostat tätä kättä, tää jalka siirtyy tänne. Sitten me tullaan tosi raskaasti mounttiin. Tässä jos kaveri on yhtään hereillä, me voin tiputtaa meidän pää tänne ja tehdä side choke. Tai jos se on hereillä, niin sitten meillä on taas mountti. Loistavaa. Tehdään suunnilleen alusta asti. Tehdään vaikka näin päin. Lähtee täältä näin. Tänne näin. Täällä niin kauan halutaan. Saahan kuitenkin koko ajan tätä. Tässä kohtaa tuomari tulee sanoa mulle, että mun pitäisi tehdä jotain. Just ja niin. Kun mä en ihan hirveän helposti mihinkään muualle pääse, niin mun on niin pakko lähteä kääntää sulle selkää ja könyä tänne. Sitten mä härnätään tässä silleen, että se on oikeasti raskas kääntyminen. Pohjit tässä vähän aika ilkeästi tässä tälleen oikeasti painavana, että saa sitä. Sitten täällä voi tehdä myös horjutuksia, tänne näin jatkaa lyömistä koko ajan. Sitten jos halutaan hakea se selkä, tämän puolen polvi tänne, tää venyttää tätä, niin tullaan tänne näin. Sitten mä oon sen verran kuitenkin hereillä, niin mä lähden suojelemaan. Heti sitten takakuristus. Tämä on varmaan aika yleinen positio kuitenkin. Niin. Ja varsinkin amatöörihanskoilla on niin isot pallot. Joo. Et joskus, jos me ollaan tässä vaikka 2 minsaa ihan hirveän kauan käet hapoilla, halutaan kuitenkin oikeasti vähän vahinkoakin aikaa. Tää käsi siirtyy tänne. Tää on aika hyvä positio muuten. Tää on tiukka ote, kun otat sen tuolta. Jep. Ja siinä on vaikka, että jos sä lähdet vähän jo karkuun, niin. Että mä en ole oikein enää hereillä, sä lähdet tuolta karkuun, niin sit tää. Aivan. Tää on hyvä counteri tähän. Tästä on mahdollisuuksia flättäykseen, mutta se on sitten Matias Pahkalan tekniikka tripla ace oppilapsen. Täältä näin. Sitten voidaan laskeutua myös tänne. Tää on ihan mahdollinen myös, että saa tähän tämän lopetuksen. Mut se on, jos mennään sillä, että halutaan vaan vahinkoa, niin sitten vaan nostaa tänne. Aivan. Ja mountissa mulla ei mitään muuta mahdollisuutta kuin kääntää sulle selkä, milloin me päätetään siihen, mistä me äsken tultiin. Just niin kuin periaatteessa, eli se on niin kuin ojasta allikkoa. Niinpä. Onko tässä jotain semmoista kardinaalimogaa, mitä pitäisi välttää? Yleensä aina kiirehtiminen ja hosuminen on semmoinen, mikä aiheuttaa ongelmia, mutta onko tässä jotain semmoista tekniikkaa, mikä menee sun mielestä esimerkiksi kaadossa liian usein väärin? Kaadossa yksi. Iso juttu on se, että esimerkiksi me lähdetään ihan liian kaukaa. Niin. Täältä näin tullaan ihan pää alhaalla. Se on yksi. Et se tärkeä on se, että sit kun me tullaan tänne, niin tää pää on oikeesti, tää oli itse asiassa Jaakon juttu myös, että ne jalat on ne tärkeet, että ne tulee tänne kunnolla. Ja sit se hoituu aika lailla se homma siinä. Joo. Selästäkin on kans se, että jos mä oon se, joka hakee sitä selkää. Kilppari, niin ikinä ei pidä olla liian kiire hypätä tänne. Niin, aivan rallistunut sitten. Näin. Tai se ei sitten, vaikka mä haen tosi hyvin, niin miksei eka vähän tehdä vahinkoa. Jep. Et ei niin kiire. Toki jos on Marko hyvä tekee niitä lopetuksia, niin hankki kiire. Mut se aina menee sillä, että saa ekasta vahinkoa aikaa ja sit haetaan nyt lopetuksia. Ja itse ainakin huomannut sen, että aika usein tollainen, kun mouhii menemään ja härnää ja tönii, niin sitten ne paikat lopetuksellekin löytyy paremmin, kun toisen on pakko just vähän niin puolustaa tai pitää tasapainoa ja tuomari pahimmillaan vielä, hei, tee jotain, että muuten mä tuun väliin, niin sittenhän se käsi ehkä helpommin uppoakin vaikka sinne kauan. Just se, että sillä ajatuksella, kun täällä tehdään sitä, niin sitten aukeekin ehkä paikkoa ja sitten hakee nopeasti, niin sitten siellä saa sen kuristuksen. Hei, tehdään sitä takakuristus vielä. Viime viikolla oltiin samaan aikaan reenamassa, sä opetit vähän se kuristus, niin sulla oli aika hyvä semmoinen yksityiskohta siihen viimeistelyyn, mitä sä leikkaat sen kuristuksen tosi tiukalle, niin näytätkö vielä sen? Ai, jos me saadaanko se kuristus? Niin jos saadaan se. Okei. Eli yksi, mitä mäkin olen nyt oppinut tässä, kun hakee sitä takakuristusta näiden perusjuttujen jälkeen, että tää leuka täällä korva korvaan, sit on tää.
Niin on, että yleensä mennään vähän silleen, innostutaan ja lähdetään vetää itseä pois. Päätä irti. Ja koetaan just näin, että päätä irti, mutta oikeasti se on vaan semmoinen selän pyöristys. Ja mennään oikeastaan semmoiseen suppuun. Ja sitten sen jälkeen vielä, kun ollaan täällä, niin me halutaan viiltää tätä tänne päin, jolloin se tekee vielä epämukavemman ollun. Me ollaan tämmössä supussa, niin me lähdetään vielä kääntää tätä kättä tonne näin. Niin. Ja sähän lukitset niinku sen sun kuristavan käden kämmenen toisella kädellä, eikö vaan? Ja sit vielä leualla. Ja sit se on niinku ihan paikallaan. Ja sit sä lähdet vaan ja ainoastaan, ihan kun sä vetäis sitä kyynärpäätä ittees kohti. Just niin. Ja sit se on... Niin tän jälkeen vielä semmonen tällainen. Joo. Mä luulen, että tämähän on hyvä lopettaa. Kiitos, Sani. Kiitos.